Minkälaista on käydä vessassa tuolla sellissä? No jos mietitään, että oli niin monenlaisia, että sitten esimerkiksi kun meitä oli, no puhutaan tuosta sellistä, meitä oli yli 100 tyyppiä, siellä oli yksi reikä nurkassa ja siellä ei ole vettä eikä mitään. Et mä tein sillain, että mä säästelin yleensä aina kusihädä, jos mun tuli sitten niinku skeidahätä, niin ihan sinne yöhön ja mä aina varastin joltain sen takia vesipullo, että pystyi peseen niinku ton alapään. Et ei siinä niinku illan aikana, jos mä olin ihan toisella puolella siellä oven edessä ja se oli siellä takana, niin se on aikamoinen, koska siellä on niinku yli 100 äijää oli siinä sellissä, niin aina joku on vessassa. Mutta sitten jos sä lähdet sinne tarpoon ja sä et saa mennä muiden sänkyjen, tai siis nukkumapaikkojen päältä, niin kyllä se pitää valita aika tarkkaan, että miten sä monta kertaa sä käyt siellä. Joo. Siis henkilökohtaisesti. Ja sitten tietenkin, jos oli vatsatauti ja ripuli, niin se oli sellainen, että sitten täytyy vähän niin kuin pinnistellä, kun ei oikein voinut juosta minuutin välein siellä skeidalla ja pötsi oli välillä sekaisin.